täällä on tällainen transukomppania. Hei! Mä oon ainoa, joka on trans for real. Sä oot ainoa, joka täällä on oikeasti älä, trans. Sä oot, joka on niin loppuun saakka kaikkien kanssa. Me käytiin ostamassa kaikki toisillemme joululahjat silleen, että me oltiin siis kaupungilla ja yksiä jäänä odottamaan. Ja sit kaikki muut meni sitten hakemaan tätä lahjaa. Ja nämä lahjat on sellaisia saajansa näköisiä. Nyt me ruvetaan availemaan näitä ja siinä välistä näette aina pätkää sit, kun me ollaan etitty niitä lahjoja ja mietitty, että mikäköhän voisi olla hyvä lahja. Eiköhän oteta ensimmäinen. Rumin aloittaa. Eli Teemu! Sinä! Joo, hyvä näytti oikein seksikäät alus vaan. Siis on meidän näytämaukkaa vai? Mutta eikö tossa se keltainen ruusu tai sekin ihan lähellä? Lopeta. Ja Teemu tulee maailman järkyttävimmin bulket olla hirviöissä. No niin, nyt on löydetty. Otetaan tommoset isot mieluummin. Mun mielestä nää on kivat, mitkä olis niinku päällä. Joo, on tässä, mut niistäkin on vaan XS:ssä. Jotenkin voi uskoa, että löydettiin niinku näin nopeesti Teemun lahjata. No, mitä Teemulle voi ostaa muuten kuin jotain tällaista? Kannattaa nyt pian mun mielestä se oli tässä, Britni. Voi kauhean. Onks teet tuu siitä, pitääkö kirjoittaa rumaa? Siis en oo muistin, mitä ostit sä mulle sen Pradan lompakon nyt. Ei vaan se on tähän boksi, se on yhtä tyhjä kuin sinä. Kiitti. Mitä tää avataan? Revit. Revit nyt saa. Mitä avataan? Ah, no niin, hyvä. Black. Vaikka se onkin Diorin laatikko, niin kyllä se vai... Sos. Onks tää liiga oho? Onks tää oikein tämmöset mamma? Ei, ei mamma. Noi Angelica Blick mallista. Onks tää niinku oikein tyttely aatelin? On! Kaikki läsnä pääsee kuriin tänne kuitenkin. Ja ei tuu sit sidekickiä käy kuitenkin. Ja sit on tämmöset Tää on tyttöilyn... Hei, niinku... tää lähtee tästä suoraan Jesselle. Onks nää Teemu sun ensimmäiset rintaliivit? Joo. Onneksi on toi honka. Ei mene! Eikä näin vermien päälle. Niin sä oot rumalukko. Takipukin ne päälle, kun sä et voida. Älä nyt aina sä vetii niitä. Sos, koske mun tyttöiden kalsareihin. Tykkääksä nyt näistä oikeesti vai onks ne kauhu? Voisitko mä, että sä käytäsit näitä? Siis kyllä mä näitä käytän, mut mihin mä olin vehmuuttisseikä. No missä sä katsotaan, milloin hormonit potkii sisään? Sä niinku oletit, että sä saat, oliks sulla mitään arvausta? Ei. Ei, ei mitään. Ei, siis oikeesti mä mietin, että kun meikkiä, mä mietin, että no ei ne kyllä sitä korttia pelaa. Kiitos kaikille! Thank you so much! No mennäänkö sit tästä niinku järjestyksessä vaan eteenpäin? Ai niinku seuraavaks rumi? Heppa. Heippa. No mä en tiedä, mitä mä edes kysyin? Tää on kyllä ainoa seuraavaks no, rumi. Mä oon toisiks kaunein, mutta tää vaan. Koska mä oon kaunein. Kiitos, ei. Kiitos, ei se täällä. No niin, nyt on ruma Aino jätetty tonne tekemään sen naamallensa jotain. Sitä ei voi niinku kuolla, se on niin ruma. Nyt me tultiin tänne foorumiin ostoksille. Mennään ostamaan nyt sille ensimmäiseksi joululahjaa. Mä haluaisin ostaa jotain ihan niinku supertaa. Mä haluaisin pervaa. Pervaa. Joo, no kun mä mietin ihan samaa. Siltoin kai. Joo, nyt tehdään yhden Teemu ilme. Mä haluaisin pervaa. Pervaa. No niin. Intiimi. Siis sanotteko just itteen äänen indiin? Joo. Joo, eikö tää nyt oo mitään härskiä? Ei tässä oo kuin raskaus tästä. Mitä sä luulit täällä ois? Pitäis ostaa kyllä ainoa tämmönen intiimin daily wash, kun se varmaan unohtuu sit hajun perusteen välillä. No pitäisikö meidän tehdä sit Ainolle tällä ei oo tää intiimi care pack? Joo. Onks tää pessaa? Joo, pessaa toivot. Anteeksi, onks täällä pessaaleja? No niin, nyt on lahja ostettu. Ja sitten mennään takaisin luokse. Aino! Ovulaatiotesti, niin kuin haistakaa. Itse asiassa mulla on näitä kumpaankin sulle himassa, mut kiitos. Keeping that pussy clean. Mulla on tää ihan exact himassa. Oikeesti. Oikeesti. Tällä mun tuhero on aina tota sitten niinkun... Sampa. Vaahtaako se hyvin? Ei hirveesti, mut se on aika kivan liukasta. No mä ajattelin, että sulla tätä ikää kuitenkin on jo. Sen takia enää ovulaatiotesti. Pimppainaa kosteut itsestä niin, myös. Niin tää on tämmönen niinku rohkaiseva, että... Niinku tos iässä kuitenkin niitä lapsia pitäis jo olla. Et nyt on aina aika. Siis kuus lasta me halutaan ihan sikaa, mut ei vaan onnistu. Nyt onnistuu. Nyt onnistuu. Kiitos kaveri. Ja eikö Teemu joskus lainaa taas sua, niin kyllä sitä ainakin hirveä. Tää on eko, yes, safe. Ei saa sitä maailmaa turhaa sen seksin takia. Kyllä. Mä oon uskomaton ja hajustamaton. Seuraavaksi jonossa on kolmanneksi rumiin, eli Janne. Bye bitch. Janne on niin.
rumaa. Te ootte niitä rumia, älkää vaan lehdelko. Sä oot itse näin. Mun ripset irtoaa. Nää painot on ehkä vähän liian pieniä. Tää vois olla ihan hyvä oikeesti. Mitä mieltä tästä nyt ollaan? Kannatan. Olisiko dildo parempi? Se olisi parempi. Mut silloin olit ihan sikana. Mut Janella on sellainen dildo koko ajan, mutta ei tarvii Joo. Totta. Tiger. Se mua oikeesti pelottaa, kun mulla ei mitään arvausta, mitä täällä on. Tää tuli melkein heti. Joo, siis... Aina keksitän niinku näin. Oh my god! Mulla on oikeesti kiva lahja. Nyt mä hävettää niinku teidän lahja, jos on oikeesti rumia. Tiedetään. Niinku Robin lippis. Ihan supermaakia. Eikö mun mielestä kaikilla on oikeesti kivat lahjat, pakko sanoa. Tai ainakaan en mä nyt tiedä, mitä paskaa olette mulle ostanut, mutta... Mä oon Valtteri ollut mukana kaikkien muiden lahjojen sisällä ollut silleen, että olisi jotain kivaa. Kiva ja hyödyllistä. Ei mitään hirveen rumpaa. No mutta siellä oli eri väristä, mutta mä otin musta valmistelun teemalla. Ja me saatiin atleettinen, niin noi... Kyllä, mä käyn niin paljon saa. Tää oli ehkä tämmönen treeni. Tiedätkö se munkin on sellainen fast, mikä ikinä nutri juttu, niin sängyn vieressä aina. Saatit heti aamussa spurtti täällä. Joo, kyllä. Laitan just hiuksia näitä videotunnit. No mua on muutakin rumat. Sitä on oikeesti superhieno. Eksakki. Missä ne on, eikö sen ollut vielä yksi juttu? Siit just kassalta. Nää maksaa euron. Missä ne on? Missä ne oli? Mikä? Mä en muista yhtään. Niinku... No kun me alkaa sä aina käyttää 20 sun, tiedätkö sen niiskuseteleinä? Totta. Niin mä tietin, että on se sama asia. Niin kuin... Joo. Käyttääkö se vaan? Et tulee sen kantti. Joo, kun olette alkaa niinku säästää. Muuta 50, aika köyhää. Jotenkin tää on nyt päätymäs siihen, että Valtteri on niinku muka kuudenneksi ruminen kuin viidenneksi. Ei, mä oon kaunein. Melkein ei kaikista rumi. Mä en tiedä halua. Tää video on nyt sitten tässä. Jätetään tää rumilus tänne. Ihan hyvä vaan. Hei hei. Teemu ehdotti, ostetaan jotain ihan hyvät meikkejä. No, otetaan järkkäliin. Ota. Onko se näin liittyjä? Mennään kattoo. Missä on se tää? Paitsi, että kun hembal on aina sama yksi koltto päällä, niin ostetaan sille jotain vaatteita. Joo. Jotain hulleita. Se on aina se violetti hemulikoltto, oot ehkä huomannut. Tai sit jos on joku juhla, niin se on se musta kaapu. Mä tykkään, että me ollaan täällä lasten osastolla etsimässä Henrylle kolttuun. Miesten osasta se vois olla enemmän sille. Oh no, she did it. Clocked. Oh my god. Okei, mä oon pelottaa, voidaan mennä pois täältä alusvaliosastolta nyt. Saaks mä tämmöset? Ja nääkin, okei, sen kynnät menis näistä joulaa. Älä. Ihan reijät kaikki. Joo, totta. Nyt on lahja ostettu hemulille. Siellä joku ruma istuu. Joku ruma, jolla on rumat hiukset. Kattokaa näitä hiuksia, miten ne tulee tuolla. Siis mua pelottaa, täällä on karvasta, mä näin jo. Se on karvasilta. Anteeksi mun paneesti, ennen sä oltit sen käyty, sori. Siis koska hempan jouluvaatteet, tiedät, mä sanoin, että silloin me haluttiin tätä jouluvaatteet, ei vaan talivaatteet koostuu ohuesta ponchosta, että ollaan aivan kylmä. Joten me mietittiin, että me ollaan hemppa lämpimänä. Eikö se ookin kiva? Siis on oikeesti hyvä. Ei ihan hallinnoita, mutta... Sit täällä on joku muu asia. Mikä tämä on? No mikä se on turffeli. Se on semmonen, mikä sulla on jo sellainen. Oh my god, pinkki turffeli. Niin. Koska katsottiin tänään, kun se oli niin ketun näköinen. Älä. Mä oon muka kettu. Ja siinä on tämmönen miehekäs ominaisuus myös. Ai tää on nyt sun inner man. Koska niin sanoo, että ei me voi myötätä, jos tää tulee jollekin pojalle. Joo. Oi lyvi. Love this bird though. Mä näytän niinku oikeesti, siis tiettekö sellainen niinku kylän sekopää mamma, joka on ollut silleen. tää huulipuna ja sit mennään. Balenciaga. Eikö se ole ihan kivaa? Hilju näille. Naurataan, kun näytän turffelit. Oikeesti mä psyykkaan. Tähän mennessä kaikki lahjat on ollut tarpeellisia onnistuneita. Tää on niin kevyt. Mitä tää voi olla? Tähän hetkeen niin mulla on ollut tarpeellisin lahja. Mihin sä teit tarvitaan tarvitse lippis? Mutta aina meidän ideahan tässä videolla myös se, että aina tekee sen testin. Minne se tunnetaan? Eikö sen päälle kusta? Joo. No niin, käypä kuseet sen päälle. Selitä milloin sulla on suuri mahdollisuus olla raskauksia. Sitten sä menet samppaa, menet kotiin tonkaan. Kerää virsää puhtaaseen kuivaan astiaan, eli saat jonkun iittalan. Oh my god. Niinku, kumpa sä haluat? Mä mietin, että kun sitä on juhlallinen hetki, että haluatko niinku tällasen niinku, sit sä voit sen lopun tehdä. Käy aina tekee toi nyt, koska sinne menee 10 minuuttia kuitenkin. Mä oon kuitenkin white trash, mä teen tähän perus. No niin, kusta kuppi jätkiä.
One eternity later. Niin tuo muulemaan meidän kanssa. No niin, mitäs Valterille? Mulla ei oikeastaan mitään ideaa. Mulla ei ole niinku mitään ideaa siihen oikeeseen lahjaan, minkä mä ostan sille. Nenäkarvat rimmeri. Periaatteessa tossahan on se niinku levykauppa. X. Jotain tällaista musaa juttua. Liittyvää, en mä tiedä. Onko se jotenkin liian kiltti? Mun tossa on liian kiltti. Tästä kerrotaan silleen Victoria's Secretilta jotain kauheeta. Miesten hirveet hajuvesiä kai. Ostaa sille ihan pikku. Joo, mä just olin sanomaan sut ihan hirveet pitsihepen. Mä näytän jotenkin ihan keltaiselta sieltä sun vieressä. Mm, sä oot... Mä en tiedä, onks tää uhka vai mahdollisuus. Mitä näytetään? Hajuvesiä. Voidaanko me oikeesti ottaa tosta pitsihepen? Mennään naamiokauppaan ja ostetaan sille jotkut tarpeet, että voi muutautua joksikin. Jepimieksi. Se on jo hirveä. Niin naiseks. Niistähän sä tykkäät oikeesti. Hei, entäs tää? Eiks Valtteri tykkää siivota myös? Oh my god. Tässä nää viikset. Entä ku uusi naama sille? Tää aika lähellä muutenkin sen nassuu. Mä oon supertyytyväinen Valtterin lahjaa, mitä me löydettiin sille. No varsinkin varmaan tänä illalla sä tulet olemaan supertyytyväinen. Okei, avaaks mä tän nyt? Joo. Kyllä. Mä pelataan mä sikä. Mä pelataan mä sikä pettynyt, jos mä vaan tein. Tässä niinku tekstissä on jo vähän jotain viikkausta. Tää kääntyy nyt ympäri, koska tää oli tällainen jekki. Et Valtteri on oikeesti kaikista rumin. No sit sä oot tokas rumin. Niin, mut voi vittu tehdä. Ja tehdä mä oon kaunin. Ei käy. Niin, eli mä oon kaunin. Se on tosiaan pussi sen latuun. Koska... Mikä on tämä? Perse, laitapa sun tänne sisään. Ja koska kaikki mun katsojat on varmasti niin kuin nähnyt nää sun tanssit, niin tota... Oi, no mutta! Mä sain tyttöilyasua. Tästä on kai tyttöilyn peruskoulutus. Kouluasua. Ja Valtteri, sun pitää niinku vaihtaa tää nyt. Valtteri, pistä sun pitää vaihtaa. Ja laita peruse. Joo. Tää kulttu on aivan pieni. No niin, sun pitää pistä päälle, kyllä se mahtuu. Toi ei vaan puoleenkaan, Valtteri, toi käsikoriste. Mä repee mun päälle. Oikeesti. Laitat sen. Repi! Liukkaria. Missä se liukkari on? Eiks siinä ole mitään nappeja tai mitään? Niin. Toi on niinku Teemulle kato. Mitä se olis Big World? Mitä missä sun perse on? Sä nyt perse nyt jonnekin. No mä en nyt ehtinyt sinne asti. Nyt vedetään kaikki. No niin. Vedetään kaikki. Tää oikeesti repee. Ei se mitään. Otri istu. Sun pitää lahjoittaa. Onks nyt nätti? Sä oot niin nätti. Sä et voi kauhean tyttöön kussiin. Mä en päässyt läpi. Tosi kun epätoivoisesti yrität olla tyttöön. Mä haluun olla tyttöön. Mä olin jo päässyt. Hei, kiskostaan Teemu ihan superlujaa. Ei, sit menee ja vitun kaikki pois paikalta. Ei saa ja saa. Ei mene! Mä oon vaan vaterina. Tää on parempaa kuin Pikpokin vaatteet. Ai tulee rakentu mustella tänne. Jos sä leikkaisi isommaksen, joo, niin se on se. Mä putsan tän pölyisen romutransun. Sitä vois vaan niinku... No nyt tän lähti. Nyt se näyttää eestä hyvältä. No nyt se näyttää eestä hyvältä. Ottakaa, ottakaa. Peppu nä... Se Peppu varmaan näkyy tuolla kohdissa. Päivitä! Tää on oikeesti yks helvetin sirkus. Älä niin onkin, tästä videosta ei tuu mitään. Sitä laskeutuu. Put on a private show! Noni. Noni. Me kierrätä. Hei, se pitää kierrätä. Se pitää kierrätä. Ai niin, en mä ees muista, että mulla on tämä vistu sen päälle. Se näyttää järkyttävää. Mutta sehän sopii Valtteri sulle, koska Valtterihan tekee meidän kaikki kotityö. Niin teen. Onko se kohti valmis? Se on se, koska tässä on 10 minuuttia. Ei laskaa se, hei, ovulaatio. Okei, okay. Kummassakin on yksi liilaviiva. Okei. Okay. Laki tulee. Eli... Oota mun tää. Mitä se tarkoittaa? Eli sulle ei oo, koska jos on kaksi viivaa, niin sit se olisi. Oi. Ei, ei, ei. Tänään ei. Tänään ei. Sitten tänään sä voit ottaa muuten kullia. No mutta hei Ainoa. Kyllä sitä voi nussia ilmankin olla. Ja voi adoptoja aina. Niin. Onks tässä nyt tyttöiltä tarpeeksi tälle videolle? No mä kestän, mä pystyn kattaa Valtteriin. Ja Valtteri, millä on se transu?
Tää on Valtteri siivosasu joka viikko. Eiköhän nää tyttöilyt ollu nyt sit tässä. Joo. Kyllä on ihan tarpeeksi. Valtteri tyttöili meidän puolesta. Tällainen. Siis yritätkö etsiä lisää sen lahjoja? Se jahdet pikku paska. Ei ole. Se on tyhjä. Tällainen oli siis 24. luukku. Ja... no oli tää parempi kuin aiempien vuosien, koska ne on ollu niin suuri. Kiitos kaikki kun olitte täällä. Kiitos. Kiitos lahjoista. Kiitoksia. Hyvää joulua kaikille. Ja hyvää joulua kaikille. Ja muistakaa käydä tilaamassa näiden kaikkien transojen kanavat. Tuolta alta löytyy linkit heidän kanavilleen. Ja vitsi mun tiis mieli purskauttaa tää sun naamalle aina. Kuten kaikissa muissakin luukuissa, niin myös tässä voi sanaa. Vuoden liukasteet. Kyllä, vuoden liukasteet. Ja Teemu tarjoaa p*** kaikille. Pitääkö hankkia semmonen? Mä pitin nyt puhua, koska tää blokkaa. Herranjumala! Menkää mun verkkokauppaan, linkki löytyy tästä alta sekä tuolta vasemmasta yläkulmasta tuon Rumiluksen yläpuolelta. Klikatkaa siellä mun verkkokauppaa, valitkaa sieltä teidän lempituote ja kommentoikaa tuohon alas sen lempituotteiden nimi, niin sitten yhdellä on mahdollisuus voittaa tämä lempituote itsellensä. Me lähdetään tästä joulunviettoon! Kyllä, pitäkää super super hauska mukava joulu. Jeesuksen syntymäjuhla. Jeesuksen lahjojen juhla. No niin, Janne sanoo mikä on tärkeintä. Antamisen juhla. Ruoka. No Teemu, sehän sen osaa. Te kaksi ainakin olette valmiina antamaan noi asut päällä. Paitsi säärikarvat on ottanut sheilata. Okei, nyt on hyvä aika lopettaa tää. Voi ja voi. Joten nyt nähdään ensi videossa. Moi moi!